asekoo sisältä aukee pitkä kaksi. Oikee eri. Sisältä heti vasekoo pidä. Heti oikee eri miinus sisältä aukee yli pirun pitkä kolme. Pikku nyppy vasen nopeen. Kolme. Oikee helppoa ja yli 51. Vasen eri plus plus yli keskeltä käännä 5. Vasen helppo sisältä yli pitkä 101. Oikee täys keskeltä yli pitkä. Heti oikee helppo sisältä lyhyt 200. Oikee eri miinus, aja älä, 2. Vasen eri miinus sisältä 3. Oikee helppo sisältä 4. Oikee pidä 1, vasen nopee 2. Vasen oikee nopee risteys, 100. Vasen nopee pyöree 4. Vasen oikee eri miinus 5. Vasen pidä, heti oikee nopee risteys, 3. Vasen eri ylös. Heti oikee eri plus pyöreeks kirraa 3 sisältä. Ja vasen eri plus plus 5. Vasen K sisältä aukee pitkä 5. Vasen pidä 3 oikee K sisältä ylös 100. Vasen eri plus plus sisältä ylös 4. Tupla nyppy täys 5. Vasen K sisältä heti oikee K pitkä pidä. Heti vasen eri aja 7 alas. Oikee K alas aukee 71. Vasen K aukee 4. Vasen eri plus plus sisältä aukee yli. Heti oikee eri kiviä sisällä. Heti vasen helppo yli 7. Heti vasen oikee vasen helppo yli 200. Vasen helppo yli 2. Heti oikee täys miinus sisältä yli 4. Oikee K pitkä 5. Nyppy keskeltä 4. Vasen K 4. Vasen eri pidä. Heti oikee eri 4. Piha vasen. Heti nyppy oikee nopee pudottaa 4. Oikee eri plus, heti vasen eri, sisältä 5. Vasen K, älä. Heti oikee K, aja pyöreeks, aukee pitkä, 3. Oikee loiva 4 ylös, vasen nopee, 200. Maali. Vasen helppo pitkä, yli.